Jos lataa omia patruunoita sekalaisiin käytettyihin hylsyihin, niin ne kannattaa jokainen testata, eli tulkata. Justiinsa siinä piipussa siitä aseesta, mitä käyttää kilpailuissa tai harjoituksissa. Silloin varmistuu siitä, että ne on oikein kokoisia sillä lailla, että ne menee tonne piippuun ja tulee kanssa sieltä pois sitten. Jos ei tätä tarkista, niin sitten voi olla, että just semmoisissa käytetyissä hylsyissä, no niin kuin justiinsa tämä, niin se on ammuttu sellaisella aseella, jossa on isompi patruunapesä ja se on pullistunut enemmän. Ja sitä ei ole saatu sitten menemään niin kuosiinsa, mittoihinsa tuossa ladatessa. Jos tämmöinen tulisi vastaan harjoituksissa tai kilpailuissa, niin silloin ase olisi jumissa ja sitä sitten joudutaan takomaan auki siinä kesken kilpailun ja sen kilpailuosuuden pisteet on nollissa, mitä todennäköisimmin.